Minä olen Mikko Jokinen ja mun hankkeeni käsittelee merimetson fosforia ja, tai fosforin kiertoa siinä merimetson elämässä. Ja merimetso on siis kalaa syövä lintu, jonka ulosteen mukana erittyy siellä kaloissa alun perin ollut ja meressä alun perin ollutta fosforia. Ja se fosfori on tämmöinen keskeinen lannote meressäkin, eli se aiheuttaa nämä meidän kuuluisat leväkukinnat. Ja sen tähden ihminen on aika huolissaan siitä, että paljonko sitä fosforia meressä on. Ja me poistetaan sitä monella tavalla. Muun muassa Turun kaupungin jäteveden puhdistamon päätehtävä on poistaa fosfori veden joukosta. Ja tässä hankkeessa tämmöisenä pilottikohteena on ollut nyt Äijäkärin merimetsoyhdyskunta, jossa asustaa 1750 lintuparia. Ja ne syö ison määrän kalaa, yli 200 tonnia vuodessa, ja nostaa sieltä merestä semmoinen melkein 700-800 kiloa fosforia, josta osa jää sitten sinne yhdyskuntaan. Ja nyt tutkitaan ja selvitetään sitä, että miten me voidaan sitä fosforia kerätä sieltä talteen ja kierrättää uudelleen se maalle kasvilannoitteeksi. Tai jollei sitä saada sieltä pois, niin miten se voidaan sitouttaa sinne sillä, ettei se palaudu enää uudelleen kiertoon veteen. Ja tässä, me ollaan tässä nyt tässä hankkeessa verkostoitu aika paljon tämän alan toimijoita ja sekä näitä fosforin tutkijoita, että lintujen tutkijoita, että vähän tekniikan ihmisiä, että millä näitä asioita voidaan laittaa yhteen. Ja nyt jo näyttää selvältä, että tämän kokeiluvaiheen jälkeen tämä meidän yhteistyö jatkuu ja me laajennetaan ja tarkastellaan sitä Turun ulkopuoleltakin sillä lailla, että tavoitteena nyt on ottaa myös Suomen suurin yhdyskunta Raumalla, Rauman satamassa mukaan tähän seurantaan ja sitten laatia tällainen kokonaisarvio tästä merimetson roolista näissä suomalaisissa yhdyskunnissa, joita on yhteensä noin 60. Ja merimetsollahan on vähän huono maine, koska ne yhdyskunnat on tällaisia esteettisesti rumia ja vähän joskus tuoksuukin, mutta on kyllä hyvä myös ajatella, että ne linnut tekee erittäin tärkeää vesiensuojelutyötä, kun ne poistaa sen fosforin merestä ja mikään muu toinen toimijataho ei vastaavaa tee lukuun ottamatta ihmistä, joka kalastaa sieltä kalaa. Ja meillähän on harrastettu muun muassa tämmöistä hoitokalastusta, jossa on pyydystetty nimenomaan tämän fosforin poistamiseksi tämmöisiä vähäarvoisia kaloja. Niin tätä samaa työtä merimetsot tekee nyt ihan ilmaiseksi. Ja sekin on ihmistä hyvä tiedostaa, että linnulla on tämmöinen vähän kaksinainen rooli.